sen granaatteja heti. Joku lentäs mun alakerta. Onks tää botti? En tiedä. Musti erittäin hyvin. No, vähän oli vaikea ampua niinku vähän kaukaa jollain taktikalilla jotain. Joo tässä. Onks tää botti tää yks? Mulla ei oo AR. Tää on hitottu myös. Joo, olisikohan Joonis tulla pelaa meidän kanssa. Alas. Se on pelaa mine joku vittu 8 tuntia. Pistät se mine vai? Onneksi elämä on yks palikka. Nyt se kuusi trendi. Joo, joo silleen jossain snapissa silleen te kysyy vaan, että joo, reittaamat tota Minecraft-blokkien mukaan, tai silleen mikä Minecraft-blokki mä oon. Mä oon sanottu. Northeast. Joo, botti. Tässä on toinen. Saat sen. That's nice. Vähän on, mä tein miksi niitten bottien pitää olla täällä. Miten se 0-kokko sun mielestä? Sanotaanko jotain, että sieltä löytää kaikki? Eikö se ole 0-100-100? Voisi mennä kysyä sen silleen. Löydäks te mun isän? Jää tää mainos meni jotenkin silleen, että 0-100-100 sieltä löytää kaikki. Missä mun isä on? Sitä ei oo näkynyt 16 vuotta. Eikö sit se vastaaja silleen? Minä olen. Löytyy! Maailman paras piilospeli. Joo, lähetäänkö sitten minne sinne suuntaan vai? Mä seuraan. Naama. Olis se laama vai? Eh. Kerro pomppimistaktiikka vähän nopeampi. Menee ohi. Ei mennä ohi. Mihin me mennään? Lähetäänkö? Ei. Pelataan 200 piilosta ja feikataan sekin se. Ei. Niin tehdään imitaatioita ja sitten ei, kuvataan eri kuvakulmat. Sitten pelataan tämmösiä. Joo. Moro, Maiki. Ja mikä sun Joonikin imitaatio? Yks on tuolla vasemmalla. Vasemmalla? Aika paljon voice-trackkeja. Tiedätkö mikä olisi hyvä? Jos mä tekisin joku semmosen pelin, niin mä tekisin silleen, että se vähän näyttäisi silleen fortilta tälleen niinku lapsiystävällinen, mutta sit silleen mä pistän näyttää, että ne vuotaa verta, mutta oikeesti ne vuotaa jotain. Mä oon sanoa vaan, että ne vuotaa tomaattimehu. Tomato juice. Ketsuppi. Sit joku pää lähtee irti. Se oli vain maski. Joo, se on se. Se on oikeesti näkymätön mies sieltä alta, mutta siellä lähti puku. Mitä sä teet? Wow. Sitten tästä lähtee. Sitten, oota. Katsotko mä saan vielä trappitapun tuolta? On. Oisko tälleen? Joo, sitten oota. Katsotko mä saan vielä trappitapun? Mitä sä jos mä saan trappitapun tosta? Mä ostan sulle se Call of Duty. Joku botti nyt vittu kävelee siis. Mä oon ostanut se Call of Duty. Tulee. En mä tiedä, mutta mä toivon, että tulee. Sama asia, kun pidät synttäreitä yksin ja sitten kun toivot, että joku tulee paikka. Oh, joku tulee. Ota heti, joku tulee. Kuuluu vaan. Se vaan naapuri, se oli vaan naapuri. Niin, kuuluu vaan ääni ulkona. joku tulee, joku avataan, joku soittaa oviikella, sitten on vittu poliisi. Sitten on silleen, asuuko tää täällä? Joo, kui. Ja on tässä veroa, ja veropetoksesta tää pidätetään sitä. Sit sun mutsi ja faija lähtee vankilaan. Sit sä jäät yksin viettää sun synttereitä. Mun kavereita. Joo, tää oli tää hauska tarina tänne. Ja sit sä jäät orpoksena, et orpo kotiin. Sun mutsi ja faija on vankilassa loppuun elämänsä. Ja sä et tuu ikinä enää näkee, koska sä ei päästä entity lähelle, koska ne ei ollu sopivia huoltajia sulle. Ja sä asut orpo kotiin, sä et ikinä täydä hyvää työpaikkaa. Sit sä asut sen jälkeen kaduilla, kun sä teet tätä orpo kodista ulos. Sen jälkeen sä oot vaan köyhä paska, joka kuolee siellä kaduilla. Joku tulee. Kato. Voi paska. Empi. Mitä me tehdään? Näkikö se mitä? Satan! Kräppi tappo. Oh. Se on lovi. Mis meni? Se saa vähän. Let's go jump. Mä hittasin sitä 140 tässä päin yhtä vaan. Sitä tulee. Eiks mä tottu damage? Eh. Hei, mä tapettiin. Täällä on iso shieldi. Eh! Se... Mä sain tapoa ja sit kuoli trappiin. No ei, niin. Se, no, se ei tarkoita sitä. Tuolla fightaa. Let's go, Jack. Pistä toi sun video ja sit annetaan sun katseen päättää, ostaaks kossu mulle MP. Joo. Okei. Okay.
Okay. Top kommentti, tai mä teen jossain vaiheessa äänestyksi. Tai ei, en mä tiedä. Katsotaan, kommentit päättää. Ja se pitää olla hyvin vakuuttava. Pitää perustella. Kunnon build fight. Molemmat yritti samaa. Oh, hitaattu. Oh. Mä arvasin, että... Joku... Siellä alhaalla on isoisia edes. Joo. Älkää tuotko tätä nyt, kun mä oon menossa alaspäin. Ne missas. Missä? Mitä ne missaa? Mitä paskat? Ei voi osua. Mä olen erittäin huono tässä pelissä. Mä en tiedä mitä mä builtaan, mä vapaa builtaan. Rikottu shieldit. Oh, 57 mä shieldin hitattu tota. Oh, 60 hitattu tota. 60 mä shieldin hitattu. Yks nokis tota. Joo. Auta lattia. Se kuoli. Tossa on lovi. Täällä on joku random jossain vedessä sitten. Toi luuttaa, toi hitattu ilman shieldin tuon kaksus. Ah, joo, no, me vastaan noin, noin vika. En mä kyllä. Rikottu shieldit sillä taas. Pora, pora, pora. Korkkaa vasemmalta. Toinen kuoli. Se luuttaa. Yrittää varmaan hiilaa. Menee boksi takti. Hitattu 32 shieldia. Liiku alueelle. Mä yritän olla antamatta se hiilaa. Rikottu shieldit. 66 päähän ilman shieldia. Kannattaaks mä mennä lähemmäs? Se on 66 hitattu ilman shieldia. Varo trappe. Mä olen boksessa. Oh, se pelastuu. Täällä tulee ylös. Rikottu shieldit taas. Let's go! Mitu hyvä meidän kämppimistaktiikka ja... No, otettiin eka matsi, eka voitto. Ja mun katsojat sitten päättää, että... Ei nyt vaan saa MP. Kiitti. Ei. No, mä harkitsen asiaa. Tästä voisi tulla jotain semmoista. Tulee jotain. Mä puhuin jollekin naiselle jostain vitu avioliitosta. Tässä vois tulee jotain. Laita se tyyppi. Se on botti. Hyvä. Uudella yhtiä 7. Mä vaan rektasin. Try hard mode. Mulla se singon kuten. Se oli kyllä siinä tilttaupan. Oh. Semmonen homma siinä. Antaaks mun haukumista se... sun? Sillä loppuu matskat. Loppukin. Mulla on aare, kun tehenkin vasta. Rikottu shield. Kolme kertaa, jep. Hiila, ei hiila. Friendi tulee takaa. Ei tullu, mä käytän, että se friendi oli takana. No niin, nyt on rahaa. Ei suku. Oh, niin ampu oikealta. Ampuks sua? Joo, tos. Joo. Pidätty 116 sitä toista. Shieldi. Ja yks tulee build fight samako. Joo, se hittas mua. Toinen asemien luti. Toinen hittas mua päähän 70. Missä se on? Mä en tiedä missä se on enää. Tos. Tulehan. Mun vieressä. Munkin vieressä on se yksi. Finish on tätä yhtä. Se toinen. Se on sillä ylällä jossa. Ah, se on tässä boksissa. Rejätti itsensä. Mä just piltasin. Oo, oh, tulee sinko. Nortista. Se on kaukana, se on kaukana, se on kaukana. Niin, kun ne ampuu singolla nyt ja nyt. Jep, se... Ehit. Ellei ne nilast nipu. Eli toi, jos toi on botti. Oh, se tulee sulle. Voi builda. Tos. Molemmat on tos kukkula. Toinen kattaa toiseen suuntaan kyllä. Ne lähti toinen alo. Ne tais liikkuu ehkä. En oo varma. Mm. Ei se ainakaan tässä. Oikealta. Saat se kannettua. Just mietin samaa. Ehkä ne muut tästä seitsemästä tiipistä tulee kohta ampuu. No niin, siihen puskaan olisiko aivan... Ei, kun ne tietää, että mä jättäisit sut siihen. Sut näkee ehkä siitä. Ei ne. Näkee, jos se bildaa tulee ylältä. Ne pomppii. Osa ampuu sitä puskaan nyt. Nimenomaan. Jep, mutta nyt tulee... Pysy piilus. Pitätty 116. Hyvä. Tippuu. Mä en hitannu ollenkaan. Ja miksi sä finishat? Mä en hitannu ollenkaan, mun aimi niinku... Tossa kohtaa mä ois pitänyt hittaa no, vähän. Tähän voi pilta. Ja mulla on joku pistoolia. Mi? Aha. Se hittas mua päähän tosta. Miten toi räjähtyy? Niinku...
Oikeesti! Joo, plessu. Meillä on filli päällä. Joo, niin millä se pelaa? Mikä? Se pelaa maapallolla. No niin, niin se pelaa meillä. Oh no! Niin, että tää on ihan normaali, että voi kiroilla. Joo, voit kiroilla, paitsi että aina kun kiroilet, niin Jumala tappaa yhden muurahaisen. Mikä muurahaisa? Joo. Vittu. Mä vihaan muurahaisia. Oikeastaan moderni läntäys on. Okei, okay, nyt tässä katolla on se. Meidän Cuntman tarvii ehkä apua. No voi voi. Tässä on tyyppi. Joo, se on oikea tyyppi. Voisitko osu päähän mun loppumatka? Okei, se on one shot. Kuka tää koko neljäsäijä? Se on meidän Cuntman! Mistä se on tullut? Meillä oli näköjään Phil. Mutta aina kun... tässä alakerrassa taitaa olla vihollinen. Mitäs mulla on? Joo. Babbo hoitaa homman, mutkin voi pelastaa. Hiljaa. Toi ei nyt oikein sopinut toi Jareks, jaa, se oli hyvä melodia, jätkä. Aina fightaa tuolla botilla. Eiku, tuolla... Rikattu Shell tuolla vanilla. Mut joo, ne on siellä toisella puolella ja mä hittasin yhtä 4 kertaa AR. No mut hei, onne. Turpa kiinni. Just tehti hitto. Kurkkaani. Mut joo, niin tota, Nikki, millä toi pelaa? Johonneks sä nyt se pelaa maapallolla? Se pelaa maapallolla, kun siinä on sellainen karttapallo, millä se pelaa. Ei ollu noin hauskaa. Ei tolle pitänyt nauraa. Joo, nauru pidentää ikää. Pidentääkö oikeesti? Joo. Miksi sitten Robbie Williams kuoli niin aikas? Koska se nauratti, mut se ei nauranu. Lyhetäis naurattaminen pikä. No ei kai. En mä tiedä mitä helvettiä sille. Miksi ne Afrikan pikku lapsi kuolee, kun nekin, mä oon nähnyt kun ne nauraa. Niin miksi sit kuolee niin tiiä se tahti. Turpakin, miksi se pitää pilata kaikki? Joo, mä oon täydellinen lapsi. Vitu itse rakas. Pilaat YouTubea. Ei sit siitä ruvennu mikään. On kyllä 95% varma, että toi pelaa kuussa, kun silloin on maali. Ketään ei ansaitse kuolla, ellei jumala niin määrä. No mitä ne ampuu vaan mua? No kun nyt ne ampuu? Ne ampuu vaan mua! Ne alkoi ampua mua! Mikko pelastaa mut? Niin, Mikko pelastaa se yksi. Pelastakaa mua. Pelastaa. Tää revaa tätä. Mikä tuu tänne vetää? Se vaan snaippas mikä. Älä pois, heppaa! Mä, joo, onneks mä oon tulossa! Heppaa! No ei sitten. Olet yhtä uusia vuotta kuin Jack. Mä pyrin paikalla. Kiitti, Bloomi! Joonis ei hiirittänyt keittänyt tupakonissa, koska en mä ollut siellä. Mä luulen, että mä oon ollut, että miksi Joonis ei hiirittänyt keittiössä? Mä oon silleen, häh? Hei, tuolla on Nemo Hustaman, joka nokaatti. Katsotaan, että etsiis. Miks sä haluat etsiä? Mitä pahaa on sulle tehnyt? No sit sä ois Nemoa etsimässä. Mä oon tätä kuuluisaa pilkun nussinta. Musta kaikista hauskaa, että kun on aihe, mistä Joonis niinku on todella kiinnostunut tai tietää paljon, niin jos siinä on jotain väärin, niin Joonis rupee heti pilkkua nussia. Mutta sit kun on aihe, mistä Joonis ei tiedä... Onks teillä raketin kuten? ei. Niin sit Joonis on heti sanonut, no ihan vitu sama. Runkkari Roope sanoo ton tahallaan. Niin, onneksi... Niin, kato, mä tiiän joku se vittuilee mulle. No niin, eiks mä saa vittuille sulla? Mä vittuun kaikille ihan tasapuolisesti. Älä laita sitä adiasta sitä strippausvideoa, mä näen siihen. Ei, nyt sitä ette ainakaan pistä sinne. Mikki kattoi sen vahingossa, kun pelattiin. Kuuluva se, mitä? Mä kävin juoksentumaan. Silleen, joo. Ja ei Ade voi olla offended siitä, koska... Tai no, niinku... Se on mielipide. Se on mielipide. Joku voi olla siinä, voit antaa ennen sitä videoa semmoseen... Preview, mitä mun pitää olettaa siitä videolla? Siinä kuuluu monta kertaa sana vittu. Mulle ei vittu. Hei, mulle ei vittuilla yhtään. Ai niin, sulle voi vähän vittuilla. Mulle ei vittuilla vähäkään. Nolla toleranssi.
aina voi vähän vittuilla. Mulle ei vittuilla, ei yhtään. No vittu, aina voi vähän vittuilla. Ei vähäkään. Vittu, mä lähden vittuilla. Mulla, mä oon samaa mieltä töhenkään. Vähän voi aina vittuilla. Vähän voi aina. Se on kyllä. Mulle niin ei vittuilla. Jos haluatte pelaa mukaan, niin olettekaa, että tulee paljon vittuilla. Nolla toleranssi. Elää jaksa puhua, Sanna Biaska. Mä vittuilen sinua joka perkeleen päivä. Niin. No sä kyllä vittuilette toisille silloin, kun mä katson niitä gameplaytä. Juu. Sanna vei minun No Not November -neitsyyden siinä, niin... Joo, nyt ei muista, kun Hege oli raskas. Joonis, kato, tää Audi. Kato. Hei, miten kato, miten kato, se, kato, miten kato, se kato, tänne leiju, on päätynyt? Toi vittu leiju, kato. Ei, mikä? Ei se on vittu. Mikä siinä on? Mikä leiju? Toi on se Audi. Ei tossa on... Eikö toi on pilvi? Joo, niin oot sä nyt ihan oikeesti niinku vähän kännyt? Se on pilves. Se on, kun se osoittaa tonne alas. Siellä ei ole mitään. Se on pilvi, kun sä katsoit, että se on auto. Mutta miten tää Audi-kuski on päätynyt tänne vuorelle? Entä se on ihminen? Mä stiilaan se. Se on vaan se. No sä puut tuli eteen, mä hittisin sitä 61 pusi. Tätä pekkalia on paskaa. Pistät sä Elon Muskia. Tuossa jäädit pois ropeset tyypit. No mä kolifooli. Ota, mä heitän sulle minneekoon. Mulla. Me pelastaa Joonis. Tää on valkoisella. Oot sä rasisti? Joo. Joo. Okei, yhden. Onko se yksi siellä vieläkin siellä yösimessä? Nappaa Joonisin kortti. Ihan alalla. Ah, mä tosin. Hitattu. Kuoli. Tässä on tyyppi. Joo, mä tosin sinne päin. Mitä revaa vaistusta? Se taitaa olla botti, joo. Valmistaudut revaa sitten. Joo, niin hyppää sillalta heti, kun pääsit. Hyppää sillalta. Tuossa on sulle snipu heti. Tässä joella näkee. Jos mulla olisi snipu, niin mä voisin yrittää. No niin, terve. 21 sijärit voittu. Joo, mä hittäisin sitä 23 valkoista. Saadaks me tiputettua tota muuta? Yksikin tiputtaa. Ei katso shieldit sieltä alalla oleva. Tai joku tuli alalla. Tossa on yksi. Joo, ne fightaa sen. Joo, 27 osuttu, 24. Sieltä pois. 25 taittu valkas. Joo, mennään. Kuoli. Se on me vastaan kaksi. Tässä joella. Joo, siinä. Painistakaa vaan, ei anneta sen bilta. Juu. Rikottu shit, mä en ole ladannut mun pesaari, fuck. Joo, tää mulla on täyks. Tää varmaan trappaa, mut. No. Mun napit menee sekaisi vähän. Joo, tää. Kyllä saattaa. Mä sain sen. Sit se on näin, mulla on se yks. No niin, ilmeisesti on. Tässä on vettä. No niin, ilmeisesti on. Se on täällä talolla. Se laittaa trappeja. Hei, se on näin siihen mitään. Naiset tykkää. Tulee tossa sivulta suplilla. Okei, se ei rakenna. Ei siitä sen enempää. Mä tuun. Kolme, kaksi. Mulla on. Kaksi. Tässä on mun vieras. Rikotto shit, tapaa se varsin trappi! Hakkas se seinä. Let's go champ! Miten me voitettiin tällä tiimillä? Meidän kokoonpano on niin pro players. Miten me voitettiin tällä tiimillä? Ei ole se kysymys. Miten me voitettiin, vaikka me säädettiin näin paljon ne? En tiedä. Näin mä tää yhden tapa.